osuma. Oi. Thank you.
Asumaa. Se tulee. Ei ihan tyhjällä. Teuvotteko? Näet sä jotain siellä? Joo. Kinuskejä teille tuolla. Tuolla on yksi mies. Aha. Hyvä tietää. Nyt meni tänne oikealle jonnekin. Okei. Okay. Ei näy. Ei näy, mutta me juokin. Teille taitaa olla tuolla edessä olevassa metsikössä. Löyty. Juokse vasemmalle menee. Joo. Ah, tuolla joo. Kaksi on täällä, yksi on tuolla, näkyy kaksi tuolla. Okei. Okay.